Kiitos, tack, Lisbeth Pihlajanmaa ja Tapio Tamminen. Lippujen sisäänkanto porilaisten marssin tahtiin on aina yhtä koskettava näky. Joka kerta se muistuttaa siitä, miten Suomen ja Ruotsin historia on meille yhteinen ja olemme aina olleet tekemisissä toistemme kanssa. Suomen kieltä on aina puhuttu Ruotsissa ja ruotsia on aina puhuttu Suomessa. Kieli, sen puhuminen ja käyttäminen ei tunne rajoja, vaan sitä voi ja tulee käyttää siinä arjessa ja ympäristössä, missä asuu ja elää. Se on myös yksi ihmisoikeuksistamme. Liputhan symboloivat kielten, kansojen ja kulttuurien suvereniteettia ja yhteenkuuluvuutta sekä valtioiden velvollisuutta sitoutua niiden noudattamiseen. Det känns alltid på djupet när Finland och Sverige tågar in sida vid sida i takt med björneborgarnas marsch. Det påminner oss hur våra länder alltid haft med varandra att göra. Vi har en 1000-årig gemensam historia som binder oss samman än idag. Finska har alltid talats i Sverige och svenska har alltid talats i Finland. Språket känner inga gränser. Språket kan och bör talas och användas där man är, bor och medverkar. Språket får inte väljas bort. Det är en av våra mänskliga rättigheter världen över. Flaggorna symboliserar vikten av att våra språk, våra kulturer och att tillhöra ett folk bevaras. Tervetuloa viettämään Suomen itsenäisyyspäivää 6. joulukuuta Ålidhemin kirkosta Uumajassa suorana lähetyksenä. Välkommen att vara med i firandet av Finlands självständighetsdag idag den 6 december. Vi sänder från Ålidhemskyrkan i Umeå. Tervetuloa myös Lovisa Jakobsson laulamaan Lapsuomen. Välkommen Lovisa Jakobsson som ska framföra Lapsuomen. Med text av Zacharias Tobelius och till tonerna av Fredrik Paasius från 1800-talet. Lovisa on alun perin ruotsinkielinen. Hänen kiinnostuksensa suomen kieleen heräsi jo lapsena. Uuden kielen oppiminen on avannut monia uusia mahdollisuuksia Lovisalle. Lovisan laulun jälkeen kanttorimme Ingrid Engdahl soittaa Jean Sibeliuksen Finlandia-hymnistä osan. Se on Sibeliuksen 1899 ja 1900 orkesterille säveltämä sävelruno. Lovisa är ett levande exempel på vilka möjligheter som öppnats för henne när hon blev intresserad av finska språket. Efter Lovisas sång, vår kantor Ingrid Engdahl spelar delar av Finlandia med orgel. Det är en symfonisk dikt komponerad för orkester av Jean Sibelius. Finlandia, som är en av hans mest kända verk, kanske främst på grund av dess symbolvärde. Suomen ällös, vaihda pois sun maatas ihana, sin leipä vieraan karvastois ja sana karkea. Sen taivas päivä on loistoton. Sen sydän sulle outo on. Lapsuomen ällös vaihda pois sun maatas ihana.
Suomen kaunis, sul on maa ja suuri loistokas. Veet välkymaat, sen vihoitaa, sen ranton maineikas. Yö kirkas päivä lämpöinen ja taivas tuhattahtinen. Suomen kaunis, sul on maa ja suuri loistokas. Suomen armas maa sitä siis muista ainia. Sun onnea ja elämää ei muualla ollenkaan. Jos minne tiesi olkoon, niin juuri synnyin maassas on. Suomen armas maa sitä siis muista ainia. Suomen armas maa sitä siis muista ainia.
Arvoisat Suomen 103-vuotias itsenäisyyden juhlijat. Tänään vietämme Suomen itsenäisyyspäivää poikkeavissa olosuhteissa. Uumajan suomalainen kerho on juhlinut Suomen itsenäisyyspäivää vuodesta 1956 lähtien. Usein myös muiden yhteisöjen ja yhdistysten kanssa. Yhdessä joko pienimuotoisempina tapahtumina tai suurempimuotoisina soihtukulkuina, mutta ei koskaan aikaisemmin, kuten tänään. Myös Suomen itsenäisyyden tapahtumat ja itsenäistyminen tapahtui poikkeusolosuhteiden vallitessa. Suomen suuriruhtinaskunta itsenäistyi Venäjästä omaksi tasavallaksi 6. joulukuuta 1917. Svinhufvudin johtama senaatti antoi Suomen itsenäisyysjulistuksen. Eduskunta hyväksyi itsenäisyysjulistuksen 6. joulukuuta äänin 100 puolesta 88 vastaan. Heti itsenäisyyden alkuaikoina, kuten myös myöhemminkin historian aikana, Suomi on joutunut maailmanpolitiikan pelinappulaksi. Ensimmäisen maailmansodan aiheuttama valtiollinen ja yhteiskunnallinen murrosvaihe heijastui myös Suomeen. Yhteiskunnan sisäisten jännitteiden korostuminen ja purkautuminen johti valtiovallan hajoamiseen, valtapoliittiseen ja sotilaalliseen kriisiin, joka kärjistyi tammikuun 1918 lopulla valkoisten ja punaisten väliseksi sisällissodaksi, jonka seuraukset heijastuvat pitkään suomalaiseen yhteiskuntaan. Vasta vuonna 1919 vakiintui 6. joulukuuta Suomen itsenäisyyden juhlapäiväksi. Suomen kansallispäivä eli itsenäisyyspäivä ja sen vietto poikkeaa monien muiden maiden, etenkin muiden Pohjoismaiden kansallispäivien vietosta. Suomen itsenäisyyspäivän vietto on ollut ja on vieläkin valtiojohtoista ja vakavamielistä. Jumalan palveluksineen, sankarihautojen, kunniavartioineen, kunniamerkkien ja ylennysten jakoineen ja tietenkin tuntematon sotilas elokuvineen. Tähän löytyy luonnollisesti selitys Suomen historiasta. Suomen, kuten myös itsenäisyyspäivän historia, voidaan karkeasti jakaa 3 ajanjaksoon. Itsenäisyyden alkuajan, ennen sotia ja sodan jälkeiseen historiaan. Sisällissodan repimän Suomen alkuvuosikymmenet lisäsivät jo ennestään kansan kaksijakoisuutta. Voittajat määräsivät tahdin ja suunnan. Tämä heijastui myös itsenäisyyspäivän viettoon, joka oli hyvin oikeistolaisviritteinen. Ennen talvisotaa alkoivat kansalaissodan haavat pikkuhiljaa umpeutua. Sodan uhka ja pelko loivat kansaan yhtenäisyyttä ja itsenäisyyspäivän viettoon alkoi kiinnittyä yhteisiä kokemuksia ja muistoja. Itsenäisyyspäivän viettoon tuli vakavamielisyyttä, joka vahvistui sodan jälkeen, kun mukaan tuli sodan ja sodassa kaatuneiden muisteleminen. Tämä perinne jatkuu ja on jatkunut vielä nykypäiväänkin. Myös meille ulkosuomalaisille
itsenäisyyspäivän vietto on tärkeä tapahtuma. Suomen itsenäisyyttä juhlitaan lähes joka maailmankolkassa. Tulee jopa sellainen tunne, että ehkä meille ulkosuomalaisille itsenäisyyspäivän vietto on vieläkin tärkeämpää kuin Suomessa asuville Matti ja Maija meikäläisille. Meille ulkomailla asuville ei itsenäisyyspäivän vietto ole valtiojohtoista, vaan joudumme itse järjestämään, hoitamaan ja suunnittelemaan itsenäisyyspäivän juhlamme. Ehkäpä juuri omintakeisuus tekee tästä juhlasta meille sydäntä lähellä olevan tapahtuma. Mitenkään väheksymättä ja unohtamatta niitä suuria uhrauksia ja henkilökohtaisia menetyksiä, mitä Suomen kansa on itsenäisyytensä säilyttämiseksi joutunut kokemaan. Voidaan todeta, että Suomi ei tänä päivänä ole sama kuin se, mikä se oli silloin, kun me sieltä lähdimme. Suomi on muutamassa vuosikymmenessä kehittynyt osaksi globaalia maailmaa ja tärkeä toimija Euroopan unionissa, osa Eurooppaa ja eurooppalaisuutta. Historia toistaa itseään, sanotaan. Historia voi myös opettaa meitä nykyään ihmisiä ymmärtämään tämän päivän maailmaa. Sinivalkoisin silmin rehellisesti katsottuna voidaan sanoa, että Suomi on antanut maailmalle enemmän kuin mitä Suomi on maailmalta saanut. Suomi on antanut maailmalle paljon enemmän ja muutakin kuin Marimekon, Nokian kännykät, koneen hissit ja rullaraput, Wärtsilän laivamoottorit ja voimalaitokset, loistoristelijät tai Nesteen HVO100 biodiesel. Suomi on näyttänyt ja opettanut maailmalle, että sisällissodastakin voidaan selvitä yhtenäisenä ja itsenäisenä kansana ja kansakuntana. Suurvaltojen pelinappulanakin useampaankin otteeseen olleena voi selvitä itsenäisyyden säilyttäen. Sodan runtelema ja köyhdyttämä maa voi maksaa sotakorvaukset täysimääräisinä ilman kansainvälisiä tukirahoja sekä asuttamaan ja elättämään 400 000 pakolaista, johon ei tänä päivänä pysty edes rikkaimmat länsimaatkaan. Suurvallan naapurina on opittu taitavaksi navigoijaksi, ja tätä tietotaitoa on Suomi vienyt menestyksekkäästi myös maailmalle. Listaa voisi jatkaa pidemmällekin, mutta jätettäköön sokeriksi pohjalle Sanna Marin, maailman nuorin naispääministeri. Kuten alussa totesin, vietämme poikkeuksellista itsenäisyyspäivää ja elämme poikkeuksellista aikaa. Vuosi 2020 tullaan kirjaamaan historiaan niin Suomen kuin koko maailman historian kirjaan. Tullaan kirjoittamaan uusi ajanjakso, pandemian jälkeinen aikakausi. Näillä sanoilla toivottakaamme hyvää itsenäisyyspäivää ja juhlikaamme tätä poikkeuksellista Suomen itsenäisyyden 103-vuotispäivää kukin omalla laillamme ja omine muistoinemme. Onnea ja menestystä myös tulevaisuudessa Suomi. Kiitos, tack, Tapio Tamminen. Tapio on pitkän linjan vaikuttaja täällä Uumajassa.
Olet sekä kulttuurin eteenpäinviejä että suomen kielen puolesta puhuja. Olet vahva ruotsinsuomalainen. Tapio är en stark förespråkare för den sverigefinska kulturen, men framförallt för det finska språkets bevarande i Umeå och i Sverige under en lång tid. Suomen itsenäisyyspäivää vietetään siis 6. joulukuuta 1917 tapahtuneen itsenäistymisen kunniaksi. Itsenäisyyspäivä on vakavamielinen juhla, johon liittyy sodan, sotien ja niissä kaatuneiden muisteleminen. Päivään liittyy monia jokavuotisia perinteitä, kuten paraateja, soihtukulkueita, linnanjuhlat, monissa kodeissa sinivalkoisten kynttilöiden sytyttäminen, lipun salkoon nostaminen ja niin edelleen. Se on yleinen juhla ja vapaapäivä vuodesta 1937. Finlands självständighetsdag firas den 6 december då Finland förklarade sig som självständig nation 1917. Efter att Sverige förlorade kriget mot Ryssland 1809 blev Finland en del av sin östra grannland istället. Finland fick en autonomi som gagnade Finland i sin strävan efter självständighet under tiden med Ryssland. Täällä Uumajassa vietämme tätä itsenäisyyspäivää musiikkipainotteisesti ja seuraavaksi Lovisa laulaa veteraanin iltahuudon. Sen on säveltänyt ja sanoittanut Kalervo Hämäläinen, joka itsekin taisteli sekä talvi- että jatkosodassa. I år firas 6 december med betoning i musiken. Den musiken som påminner oss om vår historia och dess betydelse. Nästa sång som framförs av Lovisa är skriven av Kalervo Hämäläinen, som själv också stred både i vinter- och fortsättningskriget. Lovisan laulun jälkeen Ingrid Engdahl soittaa virren Jumala ompi linnamme. Efter Lovisas sång spelar Ingrid Engdahl med orgel psalmen Vår Gud är oss en väldig borg, ursprungligen skriven av Martin Luther år 1528 och psalmen översattes till svenska 1536. Rannalle Himeenlahden aurinko laskenut on. Kutsu jo soi iltahuudon, taakka jo laskettu on. Taattua muista sä silloin, askel jo uupunut on. Lapset ja lastemme lapset, teidän nyt vuoronne on. Hoivatkaa, kohta poissa on veljet. Muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin. Himmetä ei muistut koskaan saa.
muistakaa, heille kallis on maa. Kertokaa lasten lapsille lauluin, himmettä ei muistut koskaan saa. Kiitos, tack, Lovisa ja Ingrid. Luen teille nyt tervehdyksen, joka ei tullut kenttäpostissa eikä tavallisena kirjeenä, vaan se tuli sähköpostina minulle. Se on kirjoitettu ruotsiksi, joten luen sen sillä kielellä. Nu ska jag läsa en hälsning som kommit inte som fältpost, inte heller som ett vanligt brev, utan som mejl. Den är skriven på svenska, så jag läser den på svenska. Hej Tarja. En självständighetsdags hälsning från mig till er i Umeå. Och jag bär på många fina minnen från våra gemensamma högtider, och jag vill nämna några. Mitt första firande var i Mariakyrkan 2013, och jag blev positivt överraskad av att så många var med och firade när fanorna bars in och in i kyrksalen så var det en känsla av helighet och högtid. Jag hann med 7 firanden och jag blev alltid lika berörd, och det finns säkert många som minns när jag höll tal, och tårarna kom alltid när jag mindes våra krigsveteraner, och så även min far som var en av dem. I år blir det ett firande på ett annat sätt, och jag är med er i anden, hengessä mukana. Men likväl så betyder firandet av självständigheten mycket för mig,
och jag kommer alltid minnas er, mina vänner i Umeå, och hur ni samlades till högtid den 6 december. Jag minns även 100-årsjubileet som blev en succé, och vi var över 300 som samlades och vi åt en god jultallrik efteråt. Men vad är det vi firar? Att vi är fria och självständiga är inte en självklarhet, utan det är ett ständigt pågående arbete, och varje generation måste bära sitt ansvar för att behålla självständigheten. Det gör vi genom att vi ser varandras lika värde, arbetar för demokrati och rättvisa. Vi behöver ständigt ta fram kompassen och se om vi går mot rätt håll. Det gäller i våra egna liv och i samhället. Vilka är våra grundvärderingar? Vi ser i världshistorien hur man kan gå vilse och vilka förödande konsekvenser det kan få. Idag den 6 december får vi vara glada och stolta över vårt fria land och glädjas över alla nationer som är fria. Men även samtidigt fortsätta att vara solidariska och dela med oss till de människor som kämpar på olika sätt ute i världen och inte har friheten. Att vara självständig medför även ansvar för andra, och när jag tänker på våra krigsveteraner så kämpade de för våra grundvärderingar, och det bästa sätt vi kan minnas deras uppoffringar är att stå upp för solidaritet, demokrati och medmänsklighet. Med dessa tankar vill jag gratulera 103-åriga Finland, Kimmo Sulila från Råneå. Kimmo Sulila on siis lähettänyt meille uuden vuoden tervehdyksen, ja tässä hän muistelee lämmöllä ja rakkaudella näitä vuosia, mitä hän on saanut olla mukana juhlimassa täällä meidän kanssamme. Me saamme olla kiitollisia niistä juurista, joita meillä on. Ilo ja ylpeys Suomen maasta koskettaa meitä. Tällaisina merkkipäivinä on arvokasta, että me saamme kiittää ja juhlia itsenäistä Suomea. Suomenkielisen seurakuntatyön puolesta haluamme rukoilla kanssanne ja siunata toinen toisemme. Me käymme kaikki valtiaan Jumalan eteen nöyrin mielin. Se perintö, mikä meille on annettu, on sanoin kuvaamaton. Se ilo, että saamme juhlia itsenäistä Suomea, on kiittämisen arvoinen. Me pyydämme rohkeutta ja voimaa niin, että voimme nousta aina uuteen päivään, ylpeinä maastamme, mutta varmoina siitä, että turvamme tulee korkeammalta taholta. Jumala on ollut niiden kanssa, jotka ovat sodissa taistelleet. Hän on ottanut vastaan ne, jotka menehtyivät tuolloin. Samoin hän on ollut niiden vierellä, jotka surivat, ja niiden tukena, jotka selvisivät. Sukupolvi sukupolvelta olemme saaneet hiljentyä itsenäisyyspäivän viettoon. Ihmiset ovat vaihtuneet, tilanteet myös, mutta muistot ja perintö säilyvät. Ja Jumala on sama.
hän on tänään kanssamme, samoin kuin hän on ollut jokaisen meitä edeltäneen kanssa. Häneen me turvaamme, ja hän sulkee meidät siunauksiinsa. Me pyydämmekin siunausta koko maailmalle, mutta tänä päivänä erityisesti juuri Suomen maalle. Me rukoilemme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Ottakaa vielä vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Kiitos, tack, Mimi Merli ja Lovisa Jakobson. Olemme tänään viettäneet erilaista itsenäisyyspäivää. Ryhmässä, jossa suunnittelimme ohjelmaa, suunnittelimme lähtökohtaisesti juhlaa täällä kirkon tiloissa niin, että penkkirivit täyttyvät eri-ikäisistä ja saamme juoda juhlakahvit Suomi-konvehtin kera päivän kunniaksi. Toivon mukaan voimme järjestää ne juhlat vuoden päästä. Olette varmasti jo huomanneet,
ja ehkä vähän ihmetelleetkin tätä pientä karvaista suomileijonan pentua. Se halusi ehdottomasti mukaani voidakseen lähettää terveiset erityisesti kaikille lapsille ja nuorille, jotka tänä vuonna eivät voineetkaan askarrella Suomen lippuja ja seurata lippukulkuetta kirkkoon Lisbetin ja Tapion Vanavedessä, niin kuin he tekivät sen vuosi sitten. Niin kuin leijona usein mielletään voiman ja rohkeuden vertauskuvaksi, niin tämäkin leijonanpentu haluaa muistuttaa lapsia, nuoria ja varttuneempiakin olemaan voimakkaita, rohkeita ja hyväsydämisiä. Vi har idag firat 6 december på ett annorlunda sätt. När vi började planera för denna dag hade vi tänkt en kyrka fylld med folk i olika åldrar och att firandet skulle avslutas med festfika i församlingssalen. Vi hoppas och tror att ett sådant firande kan genomföras 2021. Ni har förmodligen redan lagt märke till denna finska lejonunge som absolut skulle följa med mig idag. Den vill skicka en speciell hälsning till alla barn och unga som i år inte fick möjlighet att måla de finska flaggorna och inte tåga in i kyrkan i kölvattnet efter Lisbeth och Tapio, som de gjorde förra året. Ett lejon tänker vi ofta representera kraft, styrka och mod. Det vill finska lejonet påminna alla barn, unga och även vuxna att vara modiga, starka och godhjärtade. Jo edellä mainittujen henkilöiden lisäksi suunnitteluun ja toteuttamiseen ovat osallistuneet de medverkande, förutom de redan nämnda. För planering och genomförandet har varit med Merja Olsson, Jari Prosi, Stig Ekholm, kirkon vahtimestari Kristel Wallgren ja minä, Tarja Backman. Tämä on yhteistyössä Uumajan suomenkielisen seurakuntatyön, Uumajan Suomi-kerhon ja Uumajan kunnan järjestämä tilaisuus. Detta är gjort i samarbete med det finskspråkiga församlingsarbetet i Umeå, Finska klubben samt Umeå kommun. Haluamme toivottaa hyvää itsenäisyyspäivän iltaa teille kaikille. Jag och vi vill önska er alla en fin fortsättning på självständighetsdagen. Och vi avslutar med Maamme, vårt land.